olinhan mä tosi nuori. Mut se on oikeesti ollut ihan paras juttu. Äiti suojelee sua. Moi. Mä oot sun äitis nimi Maria. Tunsin ennen sun äitis. Oliko se mun isä? Mä oon sanonut jo sulle, että se ei oo sun. Tietysti kun mä en usko sua vaan. Mulla on yksi ongelma. Yksi mies, ulkomaalainen ja sen kaveri. Haluaisin päästä sinulle, kun mä en voi. Kyllä voit! Tää ei oo mikään lelu. Voitaisko me mitenkään tulla sun kohdeksi? Pystytkö sä edes huolehtimaan lapsesta? Minusta olisi kiva tutustua sinne. Susta kasvaa ihan ihmeellinen tyttö. Eikö sulla riitä, että sulla on mut?